Niin, mä oon Noora Ruskola ja mä oon Helsingistä ja mä purjehdin Fortinainen FX:ää. Ja. ja mä oon kippari. No, eli Camilla Sedakrets. Ja mäkin oon Helsingistä. Purjehdin Eliosi FX:ää ja gastina toimin. Ja me ollaan molemmat NJK:lta. Tekisin mun vanhemmilta. mun toinen nimi on Carlotta. Ja jompikumpi vanhemmista, mä en nyt muista kumpi olisi sit halunnut sen etunimeksi, mutta musta tuntuu, että ne totesi sitten, että ehkä tää Noora oli vähän helpompi. mulla on Maria ja Elisabeth on niin se, myös. Siinäkin oli vähän sellainen, että ne ei oikein osannut päättää, että mikä olisi paras. Ja en mä sitten tiedä, minkä takia ne valitsi Camilla, mutta... Rio. No, olympialaiset tietenkin, mutta siellä on tosi kaunista ja aika eksoottista. Mulla tulee mieleen se Rio-leffa, se piirretty. Ainakin nyt, kun me just oltiin Riossa ekaa kertaa. Nyt se aika paljon niinku kuvailee sitä, mitä siellä on. Et siellä on paljon ihmisiä ja tosi kaunista, jos niitä Milla sanoo. Ja mukavia ihmisiä. Et kiva paikka. Ei. Ehkä Rion vettä kyllä, mutta ei muuta. Ei. Me ollaan aika paljon vedessä. No, siis joskus me uidaankin siellä, mutta yleensä me ollaan kuitenkin veneessä kiinni. Et ei me kyllä perätä sitä. Tom Lönnqvist valmentaa meitä ja hän on valmentanut meitä nyt tämän vuoden alusta ja se on toiminut tosi hyvin, että hän on aika rauhallinen, mutta sitten huomaa, että jos joku on tosi huonosti ja meidän pitää oikeasti, että nyt me ollaan tehty jotain huonosti, että ollaan silleen, että tajutkaa, niin sitten rauhallisuus vähän katoaa ja sitten huomaa, että ymmärtää, että okei, no nyt oikeasti on tehty jotain väärin. Sopii meille tosi hyvin itse asiassa. Me ollaan oltu tosi tyytyväisiä. No, eikö se suosikki numero on se, mitä on perus se kolmonen, että sitä kautta jotenkin aloitan varmaan sillä ja sit sen jälkeen mä valitsen ne numerit, jotka niinku näyttää hyvältä, että tuntuu hyvälle, en muuta. Apua, en mä tällaista ole miettinyt, mutta ensimmäinen numero, joka tuli vielä, on 23. Ja siinä on osa on sellaista, että mun poikaystävä pelaa sillä numerolla, niin kai se on osaksi sitä.